Hei, mä olen yrittäjä ja tosi paljon aina yritän. Ei oo kiinteittyä aikoja, joten maanantaisin pitkän saa myös nukkua. Saattaa kuulostaa hyvältä, mut pidemmän päälle se on syvältä, kun ei oo pomo neuvomas ja tarpeen tulle myöskään tukemassa. Missä mun arki on? Missä mun arki on? Mä en kuulu yhtään mihinkään ja aina joudun pitää huolta itsestään. Missä mun arki on? Missä mun arki on? Yksin vietän firman pikkujouluja ja mun palkattomia kesälomia. Jos ois vakiduunissa, niin vois vaikka kaikenlaista harrastaa. Kipenäkin saikuttaa ja viikonloppuisin käydä landella. No voinhan nyttenkin saikuttaa, mut silti koko ajan ahdistaa. Kun pitäis tehdä aina enemmän, olla duunissa 24/7. Missä mun arki on? Missä mun arki on? Mä en kuulu yhtään mihinkään ja aina joudun pitää huolta itsestään. Missä mun arki on? Missä mun arki on? Yksin vietän firman pikkujouluja ja mun palkattomia kesälomia. Mutta miksi yhä yritän? No tietty just siksi, kun en osaa oikein muutakaan. En halus osatakaan. Riittää asiakkaita, kirjanpidossakin auttaa faija. Pitää yrittää vaan kovempaa. Tässä mun arki on. Tässä mun arki on, saan tehdä just sitä mitä rakastan, eli periaatteessa elän oma unelmain. Tässä mun arki on, tässä mun arki on, mä olen suomalainen työn sankari, enkä mistään innä vaihtais työpaikkaani. Tässä mun arki on, tässä mun arki on, saan tehdä just sitä mitä rakastan, eli periaatteessa elän oma unelma aina. Tässä mun arki on, tässä mun arki on, mä olen suomalainen työn sankari, enkä mistään innästä vaihtaisi tätä mun työpaikkaani.